sun kanssa. Ja tää tuntuu aina vaan aika ihmeelliseltä. Miksi sä näytät muuten noin vakavalta? Mä oon aina näissä haastatteluissa vakavaa. Mä odotan, että sä kysyt jotain fiksua. Se on hankala. Mennään näihin ottelun ratkaisuhetkiin. Näistä ei ole kukaan kuullut, mitä sä oot ottelun jälkeen kommentoinut. Siinä oli sellainen tilanne sulta edellisessä hyökkäyksessä 3 heittoa. Kaikki pyöri raudoista ja lopulta pihalle. Ja sitten tuli se viimeinen hyökkäys. 4. kerta! Mitä päässäli? No, totta kai ollut vaikea turnaus, tai annetaan kunnioitus kans vastustajalle, että nyt otetaan hyvin pois. Ääntä! Mikki päälle! Niin hyvin, mutta onneksi meillä on niin hieno joukkue ja muita, jotka muistavasti. Ja ei mitään, siinä pari heittoa oli aika vapaita. Sitten tuntui hyvältä, tuli ulos. Sen jälkeen sit vika hyökkäys, niin kyllä mä olin aika varma, että kyllä mä sit heitolta. Totta kai jos joku olisi ollut ihan vapaa, niin olisi syöttänyt, mutta ei. Siitä otti aika oma leipäheitolla. Kaverit naureskeli takana, olisitko oikeesti syöttänyt? Totta kai. Tää on Petteri Koposen take tän päivänä ja oikeesti, kun mennään sitten jatkoa ajatellen, niin tässä on hieno joukkue sun takana. Minkälaisen boostin tää antoi? No kyllä tää oli tärkeä. Niinku avausvoitto. Pelattiin loistava peli Ranskaa vastaan, ei tullut palkintoa. Israelin vastaan oli aika huono peli meiltä, ei ollut energiaa ja näin. Nyt kaikki on omissa käsissä ja lähdetään oikein jatkopaikkaan, 2 peliä jäljellä ja kaikki omissa käsissä. Sä oot julkisesti luvannut alkulohkon jälkeen, että pelit jatkuu Lillessä. Onko tää nyt niin aika helppo homma tästä tehdä? No ei se helppo homma ole, että 2 peliä jäljellä, niin kuin sanoin, kaikki omissa käsissä, 2 Kuvalan pussia, molemmat voidaan ihan hyvin voittaa ja sitten lähdetään. Huomenna tärkeä vapaapäivä, sen jälkeen lähdetään keskittyä niihin peleihin ja nyt niin kuin sanoin, kaikki omissa käsissä, eikä me sinne jatkoon mennä. Hyvät naiset ja herrat, Petteri!